Joo, hei kaikille. Mä oon Dalia Stasevska, kapellimestari ja alttoviulisti silloin tällöin, kun kerkeen. Ja joo, mitäs mun pitäisi varmaan kertoa mun taustoista vähän. Mä oon suomalais-ukrainalainen ja mä oon näin kollegani Joona Pulkkisen kanssa vähän keskustellut. Täällä on käyty paljon keskustelua tämänhetkisestä poliittisesta tilanteesta, joka tietysti kiinnostaa meitä kaikkia. Ja mulla on tietysti oma suhde Ukrainaan, koska isäni on sieltä kotoisin, vaikka en ole itse siellä asunut. Ja on koko vuoden niin kun elämä on mennyt, tai pohja on mennyt elämältä aika pitkälle näitä asioita pyöritellessä ja katsomassa tätä kauhulla tätä kehittyvää sotaa. Tietysti miettinyt paljon identiteettiä ja niin edespäin. Mutta tässä puheessa, tai minkä mä oon valmistellut, mä en ehkä ihan suoranaisesti haluaisi puhua Ukrainasta, koska mä en ole kuitenkaan tieteilijä enkä tutkija. Eli semmoista mä voin puhua henkilökohtaisesti niin kuin omista näkemyksistä ja mitä tietoa mä oon kerännyt. Että jos tämän mun avauksen jälkeen, jos te haluatte kysyä multa jotain, niin mä mielelläni vastaan. Mutta mua ehkä kiinnostaa enemmänkin semmoinen sosiaalis-kulttuuris-filosofinen niin kuin ajatus koko tästä ongelmasta. Ja mä näen tämän aika pitkälle semmoisena globaalina ongelmana. Se ei ole vaan niin kuin hyökkää Ukraina, Venäjällä kehittyvä tämmöinen pelottava autoritäärinen hallinto ja massahurmos ja xenofobia monia eri ihmisryhmiä kohtaan. Et jos mä itse asiassa uskon tosi paljon historiaan ja mä uskon, että siellä on tosi paljon vastauksia, mitä tulee tapahtumaan tulevaisuudessa. Ja tätä kautta mä niin kun halunnut sitten lähteä rakentamaan tätä avausta. Ja miettinyt valtavasti ihan tämmöisiä perusfilosofisia kysymyksiä, mitä mun mielestä on pikkusen jäänyt puuttumaan yleiseltä keskustelutasolta, että mitä me voimme tehdä, että sotia ei olisi tulevaisuudessa. Tämä on tämmöinen niin kuin $100 kysymys, mitä tässä on pohdittu tuhansia vuosia. Ja mun mielestä tämä olisi sellainen aihe, josta mä haluaisin keskustella, vaikka tämä ei tuottaisi mitään niin kuin tuloksia, mutta mun mielestä tämä on tärkeää kuitenkin tästä asiasta puhua sellaisella perspektiivillä. Mulla on niin kuin oma jonkinlainen näkemys tästä aiheesta ja näistä ongelmista ja mihin niin kuin meidän yhteiskuntakulttuuri on niin kuin menossa, Eurooppa etenkin. No joo, nyt mä rupean lukemaan näitä papereita. Tämä on siis tosiaan mun ensimmäinen puhe, että no joo, tässä mitä on. Elikkä tiedon ja sivistyksen puute yhdistettynä tietämättömyyteen on ehkä ihmiskunnan suurin vaara. Väkivalta mielestäni syntyy ensisijaisesti pelosta. Olen peloissani, että jotakin tapahtuu minulle, joten suuntaan pelkoni väkivallalla muihin. Xenofobia on yksi väkivallan muoto. Homoviha, Amerikan viha, ukrainalaisten vihaaminen. Esimerkiksi ihan 2 päivää sitten mä luin, että Moskovassa keskellä kirkasta päivää ukrainalainen, joka puhuu puhelimeen Ukrainaa, hakattiin hengiltä. Se on pelon ja tietämättömyyden tulos. Tuntematon on pelottava ja sen vuoksi me haluamme torjua sen. Tällainen tuntemattoman pelko on itse asiassa osa jokaisesta. On siis joten saavuttavia syyttää esimerkiksi venäläisiä heidän ajattelutavastaan ja siitä, miksi he toimivat tässä kyseisessä tilanteessa. Miten toimivat? Mikä yhdelle on oikein, voi olla toiselle väärin. Itse asiassa hyvä käsitteenä on laaja ja ilman yhtä oikeaa vastausta. Te ja minä, me emme ole samassa tilanteessa venäläisten kanssa. Meidän sosiaalinen, kulttuurinen, historiallinen ja uskonnollinen tausta aina DNAta myöten eroavat. Lopulta ei tarvitse kuin herkässä tilanteessa. Jokin
voin kyseenalaistaa itseni joissakin tilanteissa, joissa toisena hetkenä tietäisin toimivani vahvasti eri tavalla päätyväni ratkaisuun, johon en taas toisena hetkenä ikinä päätyisin. Kaikki mitä tarvitsee on olla työnnetyksi näihin äärimmäisyyksiin. Siinä vaiheessa vasta todella pääsemme oman inhimillisyytemme syvyyksiin. Onko tämä kohtaloa vai onko kyse jostakin muusta? Ja itse asiassa me voimme laskea melkein sormillamme niitä ihmisiä, jotka ovat asettuneet vastustamaan totalitarismia. Olisi sitten uskonnollinen, perheen sisäinen tai sitten valtiollinen. Kysymys kuuluu, miksi näin? Mitä me voisimme tehdä vähentääksemme pitkällä perspektiivillä ihmisten välistä väkivaltaisuutta ja xenofobiaa, joka pahimmassa tapauksessa saa valtavia ihmismääriä tappamaan toisiaan? Mä uskon, että on olemassa yksi tie, ja se on koulutus. Täytyy kiinnittää enemmän huomiota ja resursseja koulutukseen. Koulussa saamme tietoa, ja kun meillä on tietoa, me pystymme ajattelemaan. Ja kun rupeamme ajattelemaan, huomaamme, että on olemassa valintoja, joita voimme elämässämme tehdä. Mahdollisuus valita on todellista ja aidointa vapautta. Mutta koulutuksiakin on monenlaisia. Kun me tarkistelemme esimerkiksi peruskoulua, ja tämä pätee missä päin maailmaa, huomaamme pian, että luovan alan aineet ovat tällä hetkellä kaikkein vähiten arvostetuimpia. Vähelle huomiolle ovat jääneet muun muassa musiikki ja kuvataide, puhumattakaan teatterista ja tanssitaiteesta, jotka ovat jääneet täysin pois. Väittäisin, että nyt enemmän kuin koskaan olisi luovat aineet nostettava vähintään yhtä tärkeän osaan matemaattis-luonnontieteellisten aineiden rinnalle. Mitä nämä luovat aineet, eli taideaineet, sitten ovat? Jos matemaattis-luonnontieteellisissä aineissa keskitytään ongelmanratkaisuun, niin taideaineissa me päinvastoin emme ole kiinnostuneita itse ratkaisusta, vaan eri mahdollisuuksista tarkastella ja lähestyä ongelmaa. Täten taide ei ole oikeuden vastausten konttori, vaan vastavoima itsessään. Kun tarkastelemme historiaamme tuhansien vuosien ajalta, huomaamme, että ainoa asia, joka ihmisistä jää jäljelle, on henkiset arvot, eli kulttuuri. Uskon, että tässä täydellisyyttä tavoittelevassa ja tuloskeskeisessä yhteydessämme olemme unohtaneet, että ainoa asia, jonka voimme itsestämme jälkipolville jättää, on tämä henkinen perintö, eli kulttuuri. Nykymuotoinen yhteiskunta tavoitteinen tukahduttaa mielestäni luovuutta ja mahdollisuuksia valita. Valinnat sekä itsensä ilmaisun mahdollisuudet ovat todellista vapautta. Kuulin eräällä luennolla luennoitsijan kysyvän, mikseivät opettajat esimerkiksi tanssioppilaille samalla lailla kuin opetetaan matematiikkaa. Tanssihan on kehon ja mielen hallintaa sekä vapauttamista. Miksi ei? Kaikilla meillä on ruumis. Miksi ei tätä käytetä? Jos taide on sielumme peili, se kuvastaa henkistä tilaamme. Tästä voimme tehdä selkeän johtopäätöksen. Kun yhä enempi väestöstä ei näe vaivaa opiskella taiteita, mitä se kertoo henkisestä tilastamme? Juha Hurme sanoi taannoin yhdessä haastattelussa, taide ei ole stresseliä eikä joulukuusen koristeita, vaan ihmisyyden perusrakenne. Se kannattelee, ei koriste. Jos taide on ihmisyyden perusrakenne, niin miksi taideaineet ovat koulutusjärjestelmässä aliarvostettuja? Koko ajan kuulee puhuttavan taideaineiden vähentämisestä lopettamisesta peruskoulusta. Mitä varten meidän peruskoulutus sitten on? Tuottaakseen vielä enemmän tuottelijampia tuloskeskeisiä ihmisiä? Mitä me oikein jätämme jälkipolvillemme ja ajattelemmeko me edes jälkipolviamme? Palataakseni taaksepäin Ukrainaan. Mitä me voimme tehdä nyt auttaaksemme koko Eurooppaa ja estääksemme itseämme ajautumasta katastrofiin? On monia asioita, johon valitettavasti emme voi juuri nyt vaikuttaa, mutta on monia asioita, joihin voimme minun mielestäni paradoksaalisesti ne asiat, johon voimme vaikuttaa, ovat niitä tärkeimpiä ja pitkäkantoisempia. Todelliset vapauden ja ihmisoikeuksien puolesta taistelevat ovat olleet mitä hiljaisempia taistelukentillä. He eivät tarvitse väkivaltaa muuttaakseen asioita, vaan tietoa ja totuutta. Meidän ei välttämättä tarvitse olla poliitikkoja, ihmisoikeusaktivisteja tai kuulua mihinkään järjestöön. Kun me itse saamme koulutuksen ja jatkamme itsemme sivistämistä, tiedon keruuta läpi elämää, voimme jakaa tätä tietoa muiden kanssa.
Kun näin tapahtuu, voimme toivoa, että maailmassa tulee entistä vähemmän olemaan ihmisiä, jotka elävät täysin informaatiopimeydessä, sillä tällaiset ihmiset eivät osaa käsitellä nykyistä informaation tulvaa kriittisesti ja näin ovat ollen ovat suora kohderyhmä autoritäärisille hallinnoille, jotka käyttävät heitä oman valtansa pönkittämisen välineinä. Uskon, että todellinen muutos siis tapahtuu itsestämme ja kotoamme käsin. On tärkeää, että keskustelemme jatkuvasti jälkipolvemme kanssa esimerkiksi historiasta. Historia ei saa unohtaa, siinä on paljon vastauksia, mitä tulevaisuudessa voi tapahtua. On tärkeää, että vaadimme ja kontrolloisimme enemmän kuin koskaan, minkälaista peruskoulutusta jälkipolvemme saavat, niin henkistä kuin älyllistä. Muutosta täytyy ja vaatia ja tehdä alhaalta käsin. Uskon, että maailmamme voi edistyä vain kulttuurilla eli henkisillä arvoja korostamalla. Uskon myös, että voi estää pitkällä aikavälillä ja nykyisen kulttuurin ja yleissivistyksen puutteen olevan suoranaisena syynä sille, miksi löydämme hukassa olevan Euroopanmme tästä pisteestä nyt. Mutta tämä on vain pieni nyt avaus keskustelulle, jonka toivoisin käyvän laajemmin. Olisi tärkeää, että me keskittyisi vain tällä hetkellä tapahtuvien kauheuksien mässäilyyn, vaan todella kysyisimme, keitä me olemme, mihin me olemme menossa. On etsittävä lakkaamatta vastauksia siihen, miten estäisimme sotia, etteivät jälkipolvemme joutuisi vastaavanlaisiin tilanteisiin. Tällaisia ajatuksia.